asiat, mitä lenkillä voi kuljettaa mukana. Tadaa! On täällä myös tämmönen. Tadaa! Joo, kevät on kyllä niinku omakotitaloasujalle tämmönen. Tässä niinku pari viikon ajan pitäisi oikeasti saada maailman valmiiksi. Pitäisi saada matot pestyä, ikkunat pestyä ja terassi öljyttyä ja samaan aikaan on kaikki renkaiden vaihot ja muut. Aloitettiin eilen tosiaan mattojen pesua, mutta niin kuin aina, niin siellä oli jäänyt sellainen purkinpohja, millä sai muutaman maton pestyä, mutta sehän loppui sitten iloisesti se mäntysuopa kesken. Niin. Tämän aamun pitkä treeni oli se, että pyöräili vähän mutkan kautta tonne Prismaan hakemaan mäntysuopaa. Tuossa tuli tommonen 1,5 tuntia ja vajaa 34 kilsaa. Se oli oikein bueno tähän aamuun. Juoksutekniikan analyysistä tuli kotiläksynä nostaa kadenssia ja opetella juoksemaan. Ei siis mitään isoja havaintoja eikä isoja virheitä, mutta mun jotenkin juoksuaskel on aika kapea. Mulla lyö siis polvet yhteen kun mä juoksen. Ja mä luullut siis vaan, että mulla on isot jalat, koska sanotaan näin, että ruumiin rakenne muistuttaa enemmän painonnostajaa kuin balleriinaa, niin mä oon jotenkin ajatellut vaan, että se johtuu siitä, että mulla on isot jalat. Niin mut juu, semmoisten asioiden äärellä tänään ja tulin ihan siis tänne urheilukentälle tekemään tämän päivän treeniä. Oikeasti 8 kuukauden tahkaamisen jälkeen diagnoosista alkaa olla 8 kuukautta aikaa ja tän hetken mä haluan laittaa talteen. Mulla oli just 40 minuutin PK-treeniä. Oikeasti siis mikä keli täällä on. Ja mä pystyn taas juosta. Tää on niinku vittu vihdoin. Oh. I'm back. Ja sanotaan nyt vielä sen verran, että kyllä jaloissa siis tuntuu itse asiassa molemmissa jaloissa, mutta äkkiseltä kun sä lähdet puoleksi tunnissa hakkaa niitä tonne asfaltille, niin on se kumma, jos se ei tunnu. Et toi on nyt mun mielestä ehkä enemmänkin tommoista niinku harjoituksesta tullutta väsymystä kuin varsinaista niinku sitä sääreoireilua. Mutta jatkuvasti sanotaan, että se pitää silleen niinku otteessaan, että se niinku voi luottaa asioihin. Tuoreita tunnelmia taas tältä aamulta. Eilen kävin siis juoksemassa sen juoksun, mistä olin ihan super tyytyväinen, niin nyt mennään taas vähän niinku tunnelaidasta toiseen, että kyllä tuossa pientä tuntemusta, pientä kiristystä tuossa vasemmassa sääressä on ja niin on myös oikeassa. Se tuntuu mun mielestä erityisesti siinä niinku sääriluun päällä, siis tämmöisellä niinku perinteisellä penikkatautialueella. Mut on se vähän voimakkaampi tuossa niinku vasemmassa sääressä, että kyllä tää niinku kuntouttaminen on ennen kaikkea tämmönen henkinen prosessi, että sun täytyy vaan niinku sietää semmoista jatkuvaa epävarmuutta ja semmoista jotenkin, että asiat ei ole sun käsissä ja sun täytyy vaan niinku oi voi. Mut joka tapauksessa oli siis tarkoitus nyt, että seuraava juoksu on vasta loppuviikosta, todennäköisesti menee siis ihan viikonlopulle asti. Ja nyt nämä välipäivät tässä niin fyssarin jumppaa ja sitten pyörää tuun tekemään. Niin joo. Mutta tämmöstä se on päivästä toiseen, että eilen oltiin täällä ja nyt ollaan, ei nyt ihan pohjalla, mutta vähän erilaiset fiilikset kuitenkin kuin eilen. Mut joo, nyt mä laitan mulle aamulla tästä valmiiksi ja alan töiden tekoon. Ja tyhjä sali. Kello on 4:15. Saat näitä rauhassa.
semmonen aamu sitten tänään. Ai vitsi, mikä keli. Juu, kello on nyt tosiaan 7 ja tossa, no 1,5 tuntia sulle menee tossa salitreenissä, mitä mulla on nyt siinä ohjelmassa. Niin, laitan tähän perään parit liikkeet, että mitä tuli tänään puuhailtua tai mitä yleensä puuhailen tuossa salilla. Siinä nyt siis vaan murto-osaa mukaan. Lähden tästä ajan nyt kotiin ja aamupalan syöntiin ja sitten aloittelee töitä pikkuhiljaa. Tää on kyllä ihan parasta näissä salipäivissä, että ennen kuin sä aloitat edes työt, niin sä oot jo niinku päivän treenit tehty. Että on käytännössä tää salipäivä on ainut päivä viikossa, kun mä joudun inasen nipistää niinku yöunista, että mä saan treenin tehtyä, mutta mä oon kyllä muuten sanotaan, että nukkuminen on kyllä mun supervoima, että mä saan sen sit seuraavana yönä käytännössä heti takaisin. Siis ihan sika hyvä tuuri. Mä otettiin yhdistää mun juoksutreeni ja sitten, että sais lapset mukaan, niin tultiin Kuokkalaan tänne mikä tää on, Kuokkalan liikuntapuisto, missä on juoksurataa ja pumptrack-rataa ja leikkipaikkaa ja tommoista. Et lähdetään koko perheenä. Sitten katsottiin, kun alkoi pikkuhiljaa niinku tulla lapsiperheitä ihan sikana ja autoa lappamaan ja selkeästi alkoi niinku jotain tapahtumaa pystyttämään, niin täällä alkoikin siis 10, kello on nyt 10.08, niin 10 tämmönen niinku lasten, mikä tää oli, harrastushulinat, missä ne esittelee siis erilaisia harrastuksia. Tulee skeittipuistossa, niin sai kokeilla rullalautoja ja futispaikkaa ja siis ihan sikainen tuuri. Ja joo, mä oon tässä tämmöstä loopia nyt juossut, keskittynyt kadenssiin ja keskittynyt siihen, että polvet ei kolise. Sunnuntai-päivä. Nyt mä laitan oikeasti tämän videosarjan tästä pakettiin. Kävin just pari tuntia tunkkaamassa. Tästä tulee joku 13 kilsaa. On kyllä niinku pisin jalkaisin liikuttu lenkki nyt niinku pitkään aikaan. Yleensä nämä pitkät lenkit on ollut melkeinpä pyörällä. Ja tommosta, että se menisi yli 10, niin on ollut, en mä muista, joskus talvella ehkä viimeksi. Niin tuntuma on tosi hyvä. Ja eilen tosiaan kävin juoksemassa. Nyt vähän jännityksellä taas tähän seuraavaan päivään, että miltä jalat tuntuu. Ja jalat tuntuu tosi hyvältä. Mutta se on vaan hyväksyttävää, että vaikka sä kuinka teet asiat täysin ohjeiden mukaisesti, niin mä en pysty nopeuttaa sitä paranemista, että missä vaiheessa se jalka on siinä kunnossa, että sillä pystyy vaikka niinku kovatehoisia treenejä alkaa juosten tekemään tai pitkiksiä juosten. Että nyt treenataan näin ja se on vaan niinku luotettavaa, että kyllä se sieltä kuntoutuu. Nyt ollaan jo niinku tosi pitkällä, jos verrataan sitä joulukuuta, että kun sä et saanut edes kävellä. Niin on tää ihan mahtavaa, että oikeesti pääsee tämmösiä 13 kilsa tunkkaustreenejä tekemään. Mutta eteenpäin mennään ja luotto on kova siihen, että elokuussa Himostrailin lähtövivalla ollaan siellä muiden mukana. Muita vaihtoehtoja ei ole yksinkertaisesti. Piste. Näin. Mut nyt mä jatkan tästä kotiin ja kohti ja palataan seuraavassa videossa. Moi moi!